Nuni terbepe terbe mei tala senimi o yon tux de terbe tuva o da vita parita mita o yon on kyllä. Joo. Minun fakio sanaa kyllä näillä videoilla. Että joo. Mä yleensä tykkään kyllä sanoa kyllä sana videolla. En tiedä miksi. Joo. Tänä tulee aika reippaasti videoita. Joo. Kyllä, no niin, siinä se taas tuli sanottua, että tietokantaa rakennetaan uudelleen. Käyttöjärjestelmä versio 9.00 päivitystietoista asennettu. Jee! Kuinka monta videota nämä kuvasi aamulla? Mennäpäs laskemaan, jos mennä. YouTube. Joo. Jaha. Taas joku Among Us-videoskooppe, joka on muuten ensi esitys. Katsotaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 videota. Nice. Oho! Kiireenä töihin ja tänä kuulta vlogia vaan. Tulee sama aika. No ei jää sama. Joo. Eli mulla puuttuu enää muutamat videot, niin sitten se on 9 numeroinen. Nyt on 5827 videota. Joo.
Junior Eurovision. Just. Mä oon muuten melkein kuunnellut Kilmeen tuotannot. Muutama single enää ja sitten yksi albumi. Pohjelma videopelit. Keskustelu, tasohyppely. Pelit, indie videopelit, ihminen, Titanic, sähkökitara, rummun estardi, syöminen, Counter Strike, Corbal, simulaatio videopelit. Fire ei ole tehnyt pitkäaikaa videoita enää. Mitä? 7 kuukautta sitten. Että kun väsyttää. Kyllä. Mut hei, tää video taita olla nyt sitten tässä summaru.